Hirveet. Se oli hitaas hampaattoman läskillä syöntiaika. Ja tässä oli tarjolla tämmönen esikeitetty maissi. Sitä minä vähän tuossa lämmitin keitinvedessä lisää. Näkymä kyllä hirveän herkulliselta tuoksu. Joten kokeillaan, maistaa. Tämä kyllä hyvää on. Ja suht hankala syödäkin tämmönen. En kyllä suositella kellekään. 1/5. Mä jotenkin hieman kuvitellut, että maissa olisi parempaa. Tai se ei se sitten olekaan. Joo, ei kannata. Koska ruoka oli näin terveellistä, niin jatketaan samalla linjalla, että otetaan maitoa. Ai, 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 ai. Tikiväsi hypyä. Mutta se oli sellainen video. Tällä kertaa. Se on morjes.